Tervehdys pelikansa, se on Merkur linjoilla jälleen random videonin kanssa, kun ei tuo YouTube muuta kertaa anna laittaa sinne ainakaan pituudeltaan. Mä teen tällaisen jälleen lähteen jonkunnäköinen avausvideo, sillä kolahti postilaatikosta jälleen paketti kahvia. Ja näitä kuulokkeita, headsettiä kysellään aina, että millaiset, en tiedä, tällaiset Logitechit, en tiedä mitä. Tuollainen kissa tuli siihen. Kyllä tuo on mahdoton tuo kissa. On siinä kuin leijona. Ja mä ajattelin tässä samalla käyttää aikaa näyttäen tämän pienoisen ongelman, mikä täällä YouTubessa nyt on minulla sekä aika varmasti monella muullakin. Eli jos lähestytään tää TV:tä, katsotaan, siellä ollaan nyt mun tilin asetuksissa. Tilin asetuksissa ja siinä lukee hienosti, koitan tarkentaa tuohon. En tiedä, tilin maine siinä on, yhteisön säännöt, hyvä maine, tekijänoikeusvaroitukset, hyvä maine, sisältötunnistuksen vaatimukset, hyvä maine. Se on ihan kiva juttu sellainen, että maine on hyvä. Sitten pötkähtetään tänne lataussivulle, niin siinä lukee, että onneksi olkoon tilillesi voi nyt ladata yli 15 minuuttia mittaisia videoita, mikä on ihan kiva juttu. Pistää vaikka latinkin testiruutu. Se saa siinä ladata, se on erittäin pieni mutta pitkä video, niin sillä välin voidaan keskittyä tähän sitten. Tällainen pieni demonstraatio vaan. Mä kävin avaamassa kulmat ihan varmuuden vuoksi. Hörpästään kahvia. Päivän ensimmäiset, se on aina hyvä. Miten tää aukeaa? Varmaan... Kyllä, samat housut jalassa edelleen, mitä aina ennenkin. Se kuuluu chill gearin, niin kyllä ne on pidettävä. Onko tässä joku hieno mekanismi? Mitä mieltä sä oot? Saako tämä jotenkin tyylikkästi auki vai pitääkö tämä repiä raalla voimalla? Sen verran helisee, että siellä on varmasti jonkun näköinen. Lähtisikö tämä tästä? Nyt rupes ratisee ainakin. Sieltä avautuu ja... Oh snap! Nyt kyllä meni suoraan sydämeen. Täytyy sanoa, nyt meni suoraan sydämeen. VV12, god damn. Tätä en omista, tätä on suunnitellut ostava, niin kunhan sitä hinnat putoaa. 11 omistan. Sitä on pelannut paljon. Ja siis mun showpaini ura videopeleissä lähtee käyntiin. Käyntiin aina tuolta pleikkari ykköseltä asti, saadaanko me pysymään se tuossa. God damn! Pysy siinä. Pleikkari ykköseltä asti, siellä ensimmäistä WWF Smackdownia tullut kinnattua. Smackdown 2, Know Your Role. Ja sit pleikka kakkosella löytyy Shut Your Mouth, It, Here Comes the Pain. Smackdown vs. Raw-sarja aika lailla. 2010 puuttuu siitä, mutta tosiaan 11 viimeisiä nyt. Tää kyllä niinku kolahti. Bigger, better, better. Experience the new WWE. Faster, simple, smoother. Damn. Ja voin luvata, että kunhan saan ostettua itselleni taltioimisvehkeet, että pystyy konsolilla kinnata, niin siitä lähtee varmasti jonkunnäköistä pelailua WW12. Tää oli kyllä varsin makea, oikein lämpimä, kiitoksia. Mä en tiedä, ei sen kummemmin pyydelty ainakaan mitään. Mä en itse asiassa ole ihan nyt täysin varma, keltä tää niin on edes tullut, koska ei mitään. Mä uskon, että mulla tästä ovi sitten kysyttiin osoitetta uudestaan, niin voisin pikasen käydä lunttaamassa. Muistan, että se on siis make, mutta tuo sinne numerosarja perässä, mikä 293, make 293 ilmeisestikin. Voisin olettaa näin. Eli sama mies, keltä hiirimatto tuli, joka vieläkin on ollut kovassa käytössä, erittäin hyvänä toiminut.
Tämä oli oikein mukava yllätys. Katsotaan, okei, lataus on nyt valmis, sitä käsitellään, siinä menee vielä hetki, niin mä pidän sen aikaa tämän päälle. Ja voisin siinä tässä samalla sanoa kanssa, että tänään rupean pelaamaan uutta pelailua. En tiedä, koska siitä video tulee sitten. Pidän siinä kovan pääni, eli tulen pitämään videoiden pituuden siinä 30 tienoilla. Mulla saattaa pari sellaista random pelailua. Mä katson, mulla on sen kutina, että voisi muutaman tällaisen 10 minuuttisen pelailun tehdä hieman kevyemmistä peleistä katsoa pikkasen lämmitellä YouTubea sillä, että jos sen jälkeen sitten heti sitten löysi sellaisen 30 sisään, mikä kuulosti aika irstaalta, mutta katsotaan, saataisiin tällä lailla homma pelittämään, ja nyt on käsittely 95%. Sieltä ei varmaan näy, mutta Niin, mutta tosiaan uusi pelailu, mitä itse olen hieman innoissani siitä. En ihan VV12 innoissani, mutta innoissani kuitenkin. Niin se rupeaa tänään pelaamaan. Mulla tosiaan koneella löytyy tällä hetkellä Onne 3 jaksoa Mass Effect 3, 3 jaksoa Morrowindia, 2 jaksoa Minecraftia sekä 1 Battlefield 3 matsi. Mikä siellä kaikki tosiaan odottaa vihreätä valoa. Tuo nyt vaan saisi viimeisteltyä, että on se edelleen 95%, se sanoo. Come on! Do it! Kyllä tää on mahdoton. Ja tähän ongelmaan tosiaan, mikä täällä tubes nyt on, niin siihen on se ei kaikilla ole, mutta aika monilla on siihen törmännyt ainakin niin kuin omalta, tai ketä tilailen ja seurailen, niin on nyt samoja ongelmia ollut. Ja toivottavasti tämä tulee pikaista korjausta, mutta saa nähdä, miten, kuinka aktiivisesti YouTube näitä haluaa päivittää. Ja tässä tosiaan tulee vähän tällainen, tämä nyt meni, mä aloitin, että taisi lukua, mutta nyt on 7 minuuttia. Mutta tuo Vegas ei iPhonen videoita jostain sitä tunnistaneen, eli moveja, niin ei varmaan saada editoitu, eli tällaisena pötkönä tämä menee tänne, mutta kuvaillaan senä Randy Ortonia, jos ei muuta. Koittaisi nyt saada aikaiseksi tuo, nyt se sanoo, ja katsotaanpa tätä. Mennään lähemmäs. Testiruutu MP4 hyväksytty. Käsi tärisee, mutta koitan kyykkiä. Onneksi olko, siellä edelleen tulee tuo teksti, että voit nyt ladata yli. Sitten klikataan tuosta linkkiä. Avaa uuteen välilähteen. Oi, että virhe. Video on poistettu, koska se on liian pitkä. Pahoittelu. Eli tällainen on tämä ongelma, mikä siis YouTubessa tällä hetkellä on. Ja siihen tosiaan pikaista korjaamista toivotaan. Kissa kävi parvekkeella. Se tuo keppeä sieltä monesti, mä en tiedä mikä sitä vaivaa. Ei mitään. Mä laitan muutamia pienempiä videoita tulemaan nyt YouTubeen ja katsotaan, sitä kautta saataisiin sitten noille isommillekin pääsy. Ja tänään osiaan alkaa uusi pelailu ja siellä on rästissä paljon videoita, mitkä on sitten tulossa heti, kun vihreätä valoa näytetään. Ja oikein suuret kiitokset VV12, tää oli kyllä niinku wuuu! Some mind-blowing shit! Mutta ei tällä kertaa mitään muuta, pieni, kohta 9-minuuttinen random katkelma. Ei muuta kuin oikein hyvät jatkot kaikille, kiitoksia. Ja palataan pelailujen pariin. Se on moi!